Eli tämä on kakkosluokkaa tää Niskakoski. Tää on aika helppo. Tuossa on vaan tiukka mutka, eli tuosta kun mennään, niin se heti kääntyy tuonne oikealle, niin lähestulkoon melkein 90 asteen mutka. Tarkoittaa, että kun tämähän on mutkassa, jos et melo, niin se menee suoraan. Siinä pitää meloa, että saadaan käänne. Ei siinä muuten mitään. Sitten vähän... No niin, ootteko valmiit? No sitten kaikki melo. Vasen jarru. Ja kaikki melo. Hyvä, kiitos. Tässä oli tämmönen hyvä harjoittelupätkä. Joo, kyllä pärskä. Niin se pitääkin, tämä on kosken lasku. Onko jalat hyvin kiinni? Täh? No niin, ne pitää tässä vaiheessa olla. Sitten kaikki melo. Vasen jarru. Ja kaikki melo! Ja kaikki melo! No niin, melo, melo! Hyvä, kiitos! Tänne tuli ainakin vettä ihan riittävän. Mulla on vielä ihan noin täynnä tänä kesänä ollaan ollut takana. Sinäkin sait vissiin oma osa veestä. Joo. Minä kahtoin. Oikein aalto vei. Oh. Se oli jo, niin kuin mä sanoin, että se on lyhyt, mutta ytimekäs. Mutta seuraavahan ei ole lyhyt, vaan se on Aalakkokoski. Eli jos tuossa oli tuommoinen alle 100 metrin pyrähys, niin siinä on sitten kovinta koskea semmonen 700 metriä. Ja kovimmat vauhdithan meillä on... Kovimmat vauhdit meillä on siinä heti alussa. Mutta tosiaan, jos me mennään suunnitelmien mukaan, ne mennään ne kaikista isommat aallot sieltä ihan keskeltä jokea. Ja me ruvetaan sitten haalautumaan kohti sitä vasenta reunaa. Ja siellä on yksi semmonen niemi. Niin siellä me mennään ihan vasemmasta reunasta. Mutta se kuuluu asiaan. Ja muuten en sen tarkempia ohjeita anna, koska siellä voi sitten reitinvalinnat muuttua ihan tilanteen mukaan. Mutta tärkeintä siinä on, että pysyy kyytissä, koska se on sen verran pitkä röykytys, jos uimaan joutuu. Eli Myllykoski nyt kun kello sinne juuri kerrikin hiukset kastua, mutta Aalakkokoski on siihen verrattuna pesukone. Ja toki siinä on vielä semmonen, että jos tippus Aalakkokoskessa ja kelluisi sen koko joen ja sanotaan, että loukkaisi itsensä siinä, että menis vaikka, että ei pysty sieltä joesta nousemaan, niin sistenhän se joki rauhoittuu vähäksi aikaa ennen jyräävän putousta. Mutta jyräävän putous on semmonen, että en tiedä ketään uimamista, joka olisi siitä selvinnyt. Niin siellä menee sitten vielä semmonen 100 metriä ennen sitä putousta tämmönen naru yli joen. Niin jos olisi itsensä loukannut ja olisi vielä, siinä on tosi matala, että siitä pääsee kävelemälläkin pois. Vedestää pari vetoa. Vetästä kaikki. Hyvä riittää. Niin, mutta jos olisi tosiaan loukannut itsensä, niin sitten siitä kynsiä hampaa siitä köydestä kiinni, niin käy vaan noutamassa sieltä. Ei kannata siitä enää mennä pitää. Ikinä ei ole sitä tarvittu, mutta onneksi.
Oletteko valmiit? No tästä ei oikein oo paluutakaan enää. No niin, kaikki melo! Vasen jarru! Ei tarvi. Oikea jarru! Oikea jarru! Ja kaikki meloo! Kaikki meloo! Oikea jarru! Ja kaikki meloo! Ja nyt melontaa, melontaa! Takaisin linjalle! Vielä jaksaa meloa. Hyvä Rick. Menikö me kivelle? Täh? Menikö kivelle? Meni kuule yli, että heila. Mitä? Meni yli, että heila. Kivelle? Kyllä. Melonta vähän. Ei ihan potku riittänyt käännös. Niin joo, siinä otti vähän. Se aiheutti pyöräyksestä, vähän otti vasen laita kiveä. Ihan tarpeeksi rannasta menty. Ei se mitään. Hyvin tultiin alas. Ja vettä voin sanoa, että ainakin tänne perälle on tullut kyllä ihan kiirettä. Mä sanoin, että ainut kuiva paikka on jossakin Kutaalla. Siellä näkyy tämä elämänlanka sitten. Joo. Tuo on tuo Keravan putous, se on semmoista valakosta vettä. Melotaan vielä tiukka veto muutama. On kivi. Hyvä, kiitos. Niin siellä ei edes pelastusliivit kannata, vaan se on niin ilman vaan se vesi. Hyvin ei kukaan minun mielestä näyttänyt edes olevan lähellä, että olisi lähtenyt luvattomasti veteen. Ei tää... No helikopteri ois se ainut vaihtoehto. Mullakin on sukat kuivat, kun ne on tuolla tavaritalolla. Kiitoksia. Oikein paljon. Ei muuta kuin melat mukaan ja rantaan.